Hyvää päivää. Tuossa näytän kassaohjelmia, eli arvonlisäveron vaihtaminen. Tämmönen Kuorion QMP18 se kassan malli. Eli ensi kuun alussa alvi nousee, niin meidän pitää alviprosentti nostaa täällä. Eli ensin tästä X-näppäimestä etsitään P-valikko, eli P pitäisi olla. Sitten 21 numero. Sitten tässä lukee tämä PLU. Sen jälkeen siihen. Ja tässä tulee ALV, rate, sitten ohjelmat. Meidän pitää sitten näillä ylös alas näppäimellä mennä siihen alas, eli tämä missä lukee rate. Siihen sitten laitetaan uusi arvonlisäveroprosentti, eli se on 25,50, eli se tuolla tavalla pitää laittaa 25,50. Sitten käteinen. Ja sen jälkeen eli takaisin tämän PLU näppäintä laitetaan, eli tässä lukee, että ohjelmointi on päätetty. Eli tässä uusi tämä arvonlisävero on nyt 25,50. Eli 25,5. Eli tuolla lailla ohjelman tai arvonlisäveron prosenttia pystytte vaihtamaan. Jospa tämä apua muillekin. Kiitos katsomisesta.